Mene uimaan! Et pystynyt! Ei vittu kun on. Maataan uimaan! Toi yrkkä ylämäki. Olit sä saanut silloin, kun Kari meni tuo Roskikan uimaan? Ei ole muuten vaikka. Alright, taas tulee vielä viimeinen päivä. Mä en oo ihan varma. Kuka tän asti? Jaa. Otetaan kanssa. Saako tulta? Tulee! Sytkää vasemmalla. Mitä? Se on oikein. Toinen suunta. Vasemmalle. Vasemmalle saatana. Se on toi suunta. Mä annan sen. Hei, saatana analyys. Noniin. Tulee tulta muni. Ime. Ei syttynyt vielä. Ei syttynyt vielä. Imme. Ei syttynyt. Imme! Puhtaat kädet. Meillä se kaivaa vielä jotain munia. Se on tää hygienia, Matti. Vitu tatti tää Sulla on kaveri reikä boksereissa. Onko tullut vähän... Et pysty tumppaa munaa. On vähän hönttikusi tullut läpi. Hönttikusi. Ei. Ei mä haluta. Onks sua maassa sorvattu perseeseen? Lähiaikoina. Ei. Ei oo. Ei tuu mikään Et sä pystynyt menee uimaan. Ei se väliin, kun se kivallisuus.